Matkalle kohti seikkailua. Arvoisa kuuntelija, ihanaa, että olet mukana. Minun nimeni on Eija ja edustamani firma on Tuttu Tunne. Tervetuloa matkalle uusiin maisemiin, vähintäänkin mielenmaisemiin. Tämä aihepiiri sytyttää minun sisäisen matkaajani sellaisiin liekkeihin, että on tosi vaikea olla puhumatta liikaa. Se tunne, kun lähdetään liikkeelle, kun kone nousee kentältä nokka kohti taivasta, on upea hetki. Se on uusi alku. Hetki, joka vie minut pois siitä, mihin olen pysähtynyt. Silloin kaikki on taas mahdollista. Ikinä ei voi tietää, mitä matkalla ja perillä tapahtuu. No, siihen voi tietysti suhtautua sekä pelolla että ilolla. Minä olen valinnut sen ilon tien. Seikkailun isolla ässällä, sen, jota voi mummona muistella. Seikkailu on sanana sellainen, johon voi liittää monenlaisia merkityksiä. Unohdetaan ne negativistien merkityksettömät versiot. Minulle seikkailu on aina positiivinen matka. Sillä energialla ja aha-elämyksellä jaksaa läpi monen harmaan kaamospäivän. Ja niitä kaamospäiviä meillä Suomessa riittää. Siis tavalla tai toisella on oman jaksamisen kannalta hyödyllistä silloin tällöin tuulettaa ja voimauttaa itseään pienellä maisemanvaihdolla tai isolla. Joskus riittää, kun vierailee naapurin tai sukulaisen luona ja on niin kiva palata kotiin. Joskus tekee hyvää ylittää kuntarajat. Helsinkiläinen voi matkustaa Kirkkonummelle tai jopa Turkuun. Papista puhumattakaan, pihtiputaalainen voi ajaa Kuopioon, Ouluun tai Kokkolaan ja takuulla on tuntemuksia herättävä matka. No, vähän korni esimerkki oli tuo, mutta vielä kornimpaa ehkä tulee. Me teimme syksyllä elämysmatkan kauppakeskus Itikseen. Minä Vallilasta ja kaveri Espoosta. Joskus ihan pienikin aistiherätys makujen, tuoksujen ja maisemien osalta riittää, kun jo avautuu uusia kokemuksia, elämyksiä ja ajatuksia. Siitähän tässä kaikessa on kyse. Tulee mieleeni vanha tarina kaivosammakosta. Ensin pari sanaa kaivosta, se kun saattaa olla osalle vieras käsite. Kaivo on historiallisesti ollut pyöreähkö, muutamien metrien syvä vähintäänkin reunoilta suojattu kuoppa maassa, sellaisessa paikassa, jossa maanalaisesta lähteestä nousee vettä ihmisten ulottuville ja käyttöön. Sitten tässä siitä kaivosammakosta väritetty mukailtu versio. Sammakko on koko ikänsä asunut laakean, osittain kuivuneen kaivon pohjalla. Pieni vesinoro solisee kauan sitten maahan asetettujen kivien välistä pohjalle ja synnyttää sinne järven, ainakin sammakkoperheiden näkökulmasta. Alkuperäinen lähde on jo vuosikymmeniä sitten lakannut pulppuamasta täyttämöstä kaivoa. Sammakoiden järven reunustalla vihertää rehevä vesiheinä. Hieman kauempana edempänä hoivat timoteit ja korkeimmalla kuivimmalla paikalla kukkii saunakukka ja ratamo. Niinä pieninä hetkinä, kun aurinko yltää pohjalle ja ihana varjoinen hämärä helähtää silmiä särkevän kirkkaaksi valoksi ja paahteeksi, tarjoaa piharatamoiden lehdet kaivattua varjoa ja suojaa. Tosin jokaisella perhekunnalla on oma pikkusuojansa myös seinäkivien juurella. Hyppyset ja kärpäset törräävät runsaina parvina kaivon pohjalla koko kesän. Ruokaa riittää, maisemia riittää, mutta joskus öisin, kun sammakkoamme ei nukuta, se katselee ylhäällä pienenä pyörällä näkyvää taivasta ja muutamaa hämärästi kimmeltävää tähteä. Se kertaa elämänsä kulkua ja unelmoi hetken myös muista maailmoista. Lopulta sen mielen täyttää rauha ja kiitollisuus siitä, että on saanut syntyä näin hyviin olosuhteisiin, yltäkylläisyyteen ja turvaan, toisten sammakoiden keskellä.
Voi kurnuttaa kuorossa silloin, kun tekee mieli, ja kaivautua yksikseen mutaan, kun on sen aika. Vaikka välillä olisi kahnauksia, täällä on silti koko maailma. Kaikki, mitä se tarvitsee elääkseen onnellisena elämänsä loppuun saakka. Ohi kulkee vanha maanomistaja, poikkeaa lähemmäs, kurkistaa sisälle kaivoon ja tuskailee, kun kaivo on tänäkin vuonna kuiva. Hankalaa. Elämä on nyt hankalaa. Jospa joskus. Aukion toisesta laidasta nelistää ratsukko kohti kaivoa. He ovat matkanneet pitkään, niin myötä kuin vastatuuleen. Ovat nähneet monia auringonnousuja, tavanneet eri kielillä puhuvia ihmisiä. Heillä molemmilla on jano ja vesi tulisi tarpeeseen. Matkamies ohjaa hevosensa kaivon viereen ja huomaa, ettei ole tarpeen laskeutua satulasta. Ei siellä vettä ole. Hän hymyilee kuullessaan sammakkokuoron kurnutuksen. Tuon ihanan laulun. Ikänsä kaivossa asunut sammakko, koko elämänsä samalla kylällä asunut leskeksi jäänyt maanomistaja, hieman pidempiä matkoja reissaava ratsastaja. Mikä on näiden kolmen mielikuva maailmasta? Onnellisuus ja kiitollisuus, se nousee ihmisen itsensä sisältä, omista valinnoista, omista ajatuksista. Eivät ne edellytä matkustamista. Jokainen tapa matkustaa ja jokainen matka on myös matka itseen. Ja juuri se on askel kohti onnellisuutta ja kiitollisuutta, askel kohti syvempää itsetuntemusta ja ihmisenä kasvamista. Sanotaan, että matkustaminen kasvattaa ihmistä, halusi sitä tai ei, mutta niin kasvattaa moni muukin asia. Reissaaminen paikasta toiseen ei ole ehto ihmisenä kasvamiselle. Matkustaminenhan ei edellytä jostakin paikasta pois lähtemistä, siis fyysisesti. Voit matkustaa eri kulttuureihin ja erilaisiin maailmoihin tarinoiden kautta. Meillä on kuullut tarinat. Aikoinaan niitä kerrottiin iltanuotion ympärillä, sitten opettajien tai johtajien toimesta. Nykyään myös radiosta, puskaradiota unohtanut. Äänikirjoista tai vaikka podcastien. Meillä on kirjoitetut tarinat kirjoina, blogeina, kirjeinä, viesteinä ja niin edelleen. Meillä on elokuvat, teatterinäytökset, baletti ja tanssi. On valokuvat, muualta meille tuodut ruoka-aineet ja mausteet tuoksuineen. On vaikka mitä. Matkustaakseen kauas ei välttämättä tarvitse lähteä mihinkään. Kaikissa edellä mainituissa matkaillaan mielikuvissa oman pään sisällä. Ja tämän matkan voit toteuttaa vaikka kotisohvalla istuen, pihakeinussa keinutellen tai omenapuun alla loikoen. Tarvitsee vain antaa tilaa sille pienelle seikkailijan äänelle, joka koputtaa sydämeen ja pyytää ensimmäisen oven avausta, ehdottaa ensimmäistä askelta. Entäs ne toiset, konkreettiset matkat? Osa ihmisistä matkailee elämyksiin puolison, perheen tai ystävän kanssa. Ja hirmuinen matkalaukkuvuori mukana. Osa lentää seikkailuun yksin ja tutustuu matkan aikana uusiin ihmisiin. Entä he, jotka haluaisivat matkustaa, mutta yksin ei tule lähdettyä ja matkaseura puuttuu? Uskalluskin ehkä on vähän hakusessa. Parin sanaa ensin harrastuksista ja sitten konkreettista matkustamisesta. Eli jokainen harrastus, jokainen ihmisen kohtaaminen voi olla matka itseen, jos mahdollistat sen. Avaat sen sydämen oven vähän raolleen. Elämä
Ja me tuttutunteesta tarjoamme kohtaamismahdollisuuksia. Sinä itse päätät, mikä voi toteutua ja mikä ei. Otatko ensimmäisen askeleen? Sitoudutko uudelle tielle vai jatkatko vanhaa tietä? Matkalle Suomeen tai Suomen rajojen ulkopuolelle lähteminen on useimmille meistä helpompaa seurassa toisten samanhenkisten ihmisten kanssa. On myös helpompaa, kun on valmiiksi järjestettyä ohjelmaa, jossa on mahdollisuus sekä yhteiseen että yksityiseen aikaan. Silloin välttyy vastentahtoiselta yksinololta ja voi silti mennä ja tulla ihan oman valinnan mukaan. Ottaa omaa aikaa silloin, kun sitä haluaa. Lähestymme tämän jakson loppua jälleen. Kiitos kun kuuntelit, sinä seikkailunhaluinen ihminen. Arvostan. On siis seuraavan askeleen aika. On sen seikkailun aloittamisen aika. Ollaan sivuillamme katsomassa, mitä mahdollisuuksia sieltä löytyy. Aloita oma matkasi jo tänään. Eija ja tuttu tunne kiittää. Iloa päivääsi.